Joo, tää on nyt niinku mun toinen maalausvideo ja tuntuu, että tää toinen menee vielä paljon paremmin kuin toi edellinen, vaikka mä oon yhä yksi amatööri, mutta silti niinku näyttäjä tuntuu, että menee paljon paremmin. Vaikka en taas yritä mitään pisteitä kerätä tästä tai mitään, niin siitä huolimatta. Luulet tämmöisessä fyysisessä maalamisessa on sitä jotain, mitä digitaalisessa maalamisessa ei ole. Ja sitten vähän kyllä sama toisinpäinkin. Sain tää kalvomaalamisidea siitä, että kun rupes niinku... Just sillä, että kun rupee vaihtoja näitä rumpujen kalvoja, niin sitten rupee tulee semmoinen, että mitähän näille vanhoille kalvoille tekisi. Toki joo, on näitä videoita, että näistä vanhoista kalvoista on tyyli jonkun vaimennusrinkulan tehty tai vaikka ja mitä, mutta kyllä tää niinku itsessään ideana on kyllä niinku ehkä jopa se paras niistä, mitä niinku just vaikka tämmöisellä halvimmalla kiinalaisella kalvolla voi tehdä. Ja kaikista paras tässä on se, että pelkästään niitä maalauksessa ei ole tarina, vaan vielä just siinä kalvossakin, että millaisessa kesäterassilla nääkin on ollut, tai jossain hikisissä pahanhajuisissa jameissa, jossa enemmän ryypiskellään kuin soitellaan. Täytyy sanoa, että se mun aiemman maalausvideon se hahmo oli kyllä aika harvinaisen huonosti tehty. Vaikka eihän sit nyt mitään mestariteosta ollut tarkoituskaan tulla sit ensimmäisestä, mutta ei kyllä varsinaisesti tästäkään. Tästä tulee oikeesti tosi mielenkiintoista. Mä en oo ikinä maalannut niinku mitään ihmistäkään niinku näin tarkkaan, vaikka tää on vieläkin niinku ihan amatööritaso, niin silti.
Mä taidan muuten maalata just itteni tässä nyt. Mitähän näin?